Tervetuloa Keski-Japanin vuoristoon. Tässä jaksossa lajina on Kyokushin, joka on monien mielestä maailman kovin täyskontakti karate-laji. Kyokushin karate on täyskontakti karatelaji, jonka perusti 60-luvulla Japanin korealainen mestari Masutatsu Oyama. Kyokushin perustuu vanhoille karatelajeille, kuten Shotokan ja Goju-ryu, mutta se on ottanut vaikutteita myös länsimaalaisesta nyrkkeilystä, tai-nyrkkeilystä ja potkunyrkkeilystä. Nykyisin Kyokushin on erittäin suosittua ympäri maailman. Otteleminen eli kumite on olennainen osa Kyokushin karatea. Se tapahtuu täydellä kontaktilla ilman suojia. Koska otteluissa ei käytetä hanskoja, päähän ei saa lyödä. Päähän potkiminen on kuitenkin sallittua ja kevyen kontaktin kumite on normaali osa perustreenejä. Vietän Japanissa 10 päivää suurmestari Yoshikatsu Matsushiman opissa. Viimeisenä päivänä ottelen 3 Kyokushin karaten mustaa vyötä vastaan. Mä olen matkalla mestari Matsushiman luo ja kohta alkaa mun Kyokushin karaten koulutus. ...63-vuotias suurmestari Yoshikatsu Matsushima on kansainvälisen Kyokushin karateliiton presidentti ja hän on harjoitellut lajia jo 45 vuoden ajan. Matsushiman Kyokushin koululla treenaa sekä pieniä lapsia että korkeiden vyöarvojen mestareita. Kyokushiniin kuuluu perinteisten samurai-hyveiden noudattaminen, joihin kuuluvat itsekuri, nöyryys, ankara fyysinen harjoittelu ja aina kunniakas käytös. Sali täynnä mustia vöitä ja armaan. Tänä ohjelma on naasta tehdä, mutta mä elän jatkuvassa häpeän tilassa. Perusliikkeitä tehdään joka päivä ja niissä on erilaisia lyöntejä ja potkuja. Harjoittelussa käytetään paljon kiai-huutoa, jolla tehostetaan iskujen voimaa. Katoissa perusliikkeet yhdistyvät pidemmiksi sarjoiksi ja niitä voi myöhemmin hyödyntää joko otteluissa tai itsepuolustustilanteissa. Kyokushin karaten tärkein sana on os. Sitä toistetaan jatkuvasti ja sanalla on monta merkitystä tilanteesta riippuen. Se voi olla muun muassa tervehdys, kiitos tai kannustussana. Pysyn nyt näiden jätkien perässä 40 asteen helteessä. Seuraavaksi käydään läpi mestarin ja mestarin pojan kanssa ihan perusparritekniikoita, eli mennään sisään, otetaan etäisyyttä ja mennään takas. Kyokushinin potkuissa on 4 kategoriaa sen mukaan, kuinka kaukana olet vastustajasta. For distance. For distance. Jos tiedät, että vastustajasi potkii poikkeuksellisen kovaa, on parempi torjua 2 kädellä. Jos vastustaja hyökkää sarjalla, ei kannata liikkua taaksepäin, koska hän voi jatkaa hyökkäystään. Paras tapa katkaista vastustajan hyökkäyssarja on liikkua sivulle, jolloin hän joutuu muuttamaan omaa hyökkäyssuuntaansa. Toinen vaihtoehto on väistää ja iskeä sisään heti, kun vastustaja hyökkää. Jos torjut kirvespotkua, niin on tärkeää suojata sekä olkapäät että päälaki. Yeah.
On tosi vaikea tehdä potkusarja, jossa tehdään etupotku ja siitä suoraan kiertopotku päähän. Kaikki voima kuluu jo siihen ekaan potkuun, mutta mä yritän. Tuplapotkulla pääset helpommin läpi vastustajan suojauksesta, koska hänen on vaikeampi suojata useaa paikkaa yhtä aikaa. You're very fast. Maybe I should go like this. Muista suojata molempiin puoliin ja muista, että sulla on vain 2 kättä, eli on nopea. Vastustajan nyrkiniskut torjutaan kyynärvarrella ja heti perään vastataan potkulla. Tässä lajissa on karsittu oikeastaan niin kaikki turha pois, koska tässä on todellisesta täyskontaktikamppailulajista kysymys. Eli kaikki perustuu siihen, että millä tavalla mennään sisään ja mielellään ei peräännytä. Jos on ihan pakko perääntyä, niin hyökätään heti perään, eli ei saa luovuttaa. Japanilaisen Kyokushin perinteen mukaisesti jokaisen karatekan pitää matkustaa kerran elämänsä aikana lajin perustajan haudalle. Yksi juttu, mitä japanilaiset juo koko ajan, on vihreitä teetä. Ja tää on vähän niin kuin Norton Security 2011. Tää kun on masinassa, niin pöpöt pysyy poissa. Gokokuji-temppelialueelta löytyy Kyokushin karaten perustajan hauta. Ja käydäänpä osoittamassa hänelle kunnioitusta. Masutatsu Ojama syntyi Koreassa vuonna 1923, mutta teki elämäntyönsä Japanissa. Siellä hän opiskeli muun muassa Shotokan ja Goju-ryu-karatea sekä länsimaalaista nyrkkeilyä. Ojama perusti virallisesti Kyokushin karaten 60-luvun alussa. Vuosikymmenten saatossa hän levitti lajia kaikkialle ympäri maailman ja nykypäivänä sen harrastajia on jo miljoonia. Mestari Ojama kuoli vuonna 1994, mutta hänen perintönsä elää yhä äärimmäisen vahvana Kyokushinin parissa. Aika Arman sedän mennä nukkumaan. Haluatteko tulla pesee mun selän? Te olette varmaan nähnyt skifileffoja, mistä ihmiset nukkuu kapsuleissa. No, Tokiossa hyvin monikin nukkuu kapsuleissa. Tää on täynnä erilaisia kapsulihotelleja ja ne on äärimmäisen suosittuja 30-vuotiaille uramiehille ja tietysti bailaajille, jotka missaa viimeisen junansa. Ne maksaa tosta noin 30 euroina, tulee tänne, nukkuu yönsä pois. Tässä pienessä kapsulissa on telkkari, radio, täällä on wifi, joka toimii ihan täyttä vauhtia. Plus tähän kuuluu sauna, hieronta ja suihku. Moi! Mäkin tykkään kapsulihotellista ihan hirveästi. Ne on mielestäni tosi söpöjä. Hyvää vetää! Tää on ollut sellainen viikko, että Ice Poweri menee purkki päivässä. Kumite, eli otteleminen, on keskeinen osa Kyokushin karatea. Koska lajissa ei käytetä hanskoja, lyönnit päähän ovat kiellettyjä paitsi itsepuolustustilanteissa. Otteluissa näkyy Kyokushinin aggressiivinen asenne. Väistelyn sijaan ottelijat keskittyvät hyökkäämiseen ja takovat vastustajaa niin kauan, että tämä on poissa pelistä.